Siitä Junttila vastohommiin, Kauppinen on vastassa. Junttila pelaa kiekon laitaan, siitä Kemppainen. Saman tien on Löfman jo iholla. Sitten Donskoi, nyt on paikka Junttilalle rystypuolelta ja uitto sisään. 1-0, maalintekijänä Julius Junttila. Donskoi maltillisesti säilyttää rauhoittaa tämän ylivoiman kasaan. Laatikainen on viivalla, siitä levitys sivuun ja sitten lähtee pointilta laukaus. Ja numerot Kääpille 2-1. Taistelee kiekon, Virnes vapaana. Ja tästä jälleen ylivoima kuntoon, siitä vielä namutellaan. Ja Vausman iskee Joonas Kemppainen, joten ylivoima. Se jatkaa edelleen tuhojaan. Kärpät johtaa 0-1. Junttila tulee, mutta ei saa kiekkoa. Pulli sitten Junttilan vanhanaikaisen kääntö. Vielä uudestaan Masur laukoo ja laukoo kiekon aivan ylähylly. Se jälleen tämän blokkaa Markus Poukkula. Kärpät pitää paineen. Kemppainen pelaa Virnes sitten pyörällä rystypuolelta ja kiekko varmasti maali. Poikella oli kiinnostaa ylhäällä, että se oli aika selkeä itse asiassa. Nutivaara lähtee itse laukomaan ja laukoo ottelun tasoihin. Ampumaan syöttää avopaikan. Mikko pyörällä jälleen vielä ylivoimamaali. Se oli jälleen käytettävä Timoilla ampumaan. Pikkuhiljaa. Ja siinä seuraava paikka keskikaistalle pyörällä Virnekselle. Virnes ja nyt ei saa Tuomas Tarkki mitään kiinni. Lukemat ovat 3-0. Kärppien ylivoima on 100%. Laatikainen, Donskoi ja maltti riittää. Kärpät hakee sitä laadukasta paikkaa ja siinä seuraava maali. Mika Pyörälä ohjaa kiekon sisään ja se täytyy saada hyökkäysalueelle ja seuraava maali on tässä. Ja siitä ajaa Tervaksvel ja Nutivaara ja siinä on komea ohjaus. Pelaaja, johon kohdistuu suuria odotuksia ja siltä se tulemaan nyt alueelle ja sen jälkeen tuttuu tapaa jarruja päälle ja loista